I'm dead, bro. En näe. Mä en saa käyttää mun käsiä. Tossa. Mikä on eka kohta? Ensin meidän pitää kerätä 150 grammaa pilkkavoita. Antakaa vaaka ja kulho. Vaaka! Onko Siiri mun takana? Joo. Aa. Vähemmän mä... Aurinkokanat. Mä en tiedä missä mä oon. No. Hanna. Kai tää on sit voi. Oo. Ei kun se on sokeri. Okei. Mitäs mietit? Laita lisää. Ai mun tuli krappi! Ai. Hyvä Helka. Nyt voit laittaa. Onko siinä voita vieläkin? On. Oh my god, bro. Oh, hell no. Your ass on. Mikä toi oli? Mä vahingossa tiputin sen kulhan. Ja mitä voit tuntua sottia? Elsa! Tessy. Ai niin, Ilona. Ei, en mä oo Ilona. Tessy. Isbe! Isbe! Come on, Siiri! Me tehtiin tähän väärin. Mitä? Huijat. Ei se haittaa. Mitä? No se voitti kuivia ja märkiä aineita kesken. Nyt sitä on 67 grammaa. Mutta vähän eri. Mitä? Mitä? Sitä on aika paljon, joo. Miksi siinä on niin paljon? Jos tässä on liikaa, me syytetään teitä. Pitääkö laittaa mikroon? Minuutti. Kävele jääkaapille. Mistä jääkaapille? Tiskiin. Hyvä. Wow. Mitä siihen? Isabella. Mitä teet? Se nuolee. Siiri. Missä Siiri? Siiri. Hei, anna se juttu. Tässä on 2 ihmistä. Ehkä. Takaisin, Elsa. Eka. Tonne vai? Vittu, joku muu laittaa. Siiri laittaa toi uuniin. On se Isabella. On jo. Mitä? Siiri. Oh no. No niin, mä otan TVD-liitä, että tähän aina kakkoimasta. Siiri riisuutuu. Hei. Hei. Onks nää Siiri-housut? Kattokaa sitten kun ovea ja ei saa jättää auki, ettei kissat mene. Siiri. Haluatko sä nyt puhua syvällisiä keskusteluita?
It's me. It's me. Voinko sä ottaa mulle lasin ja täyttää sen kenellä? Please. Mä love R-I-T-I-C-U-L-O-U-S. It's. Nostaks niitä pois täältä? Toisten pois! Me ollaan tää challenge on nyt valmis. Onko? Oh. Onko? Jee. Moi Sigri. Moi. Eihän tässä mennyt kuin 50 minuuttia. Miltä tuntuu nähdä? Tuntuu, että mä olisin niinku just herännyt, mutta mä oon tosi piirteä. Sulla on tommonen pieni raja tossa. Miltä tuntuu kuulla? Häh? Kuulokkeet pois. Joo. Miltä tuntuu kuulla? Ihan fine. Miltä tuntuu olla vapaa? Aivan ihanalta. Mun sattuu käsiin. Miltä tuntuu olla vapaa puhua? Heränneeltä sielulta. Tässä on meidän tosi kaunis kakku. Ei tarvita. No niin, antakaas nyt arvio. Se oli vähän outoa, se näyttikin vähän oudolta. No siis... niin... 1/5. Ihan fine. Ei se niin paskaa ollut. Ei se ollut paskaa. On enää edessä.